Haluaisit kuulla juon taas pittaa vähän. Kiertoja läpäällä tai freestyle tähän. Okei. Okay. En mä kyllä Sale osaa heittää tätä, mut vittu, testataan. Tiputtelu pitkä louki, nyt korjata potti. Ei yhtään oma biisi, silti ne mua lainaa. Nyt on aika tulla inees, kora se shotti. Ei aika jäädä vena, kunnes mä oon vaina. En mä mindaa, muista nyt lainkaan. Aika tullu unleashaa tää villipeto. Ainut mistä tiedän, täällä on vaan tilinteosta. Tiedän vaan tilinteos, silti eto. Antaa sille niin paljon merkitystä. Eiks elämän loppupeleissä oo vaan midin levitystä. Esitystä siitä tapahtuuks täällä edistystä. Paikko ois perillä yhtään mihin haluu täällä edes syltää. Hauska kelaa mistä on lähtösi. Mihin tullut jengi penaa milloin heitä klisee minkä kaikki kuuluu. Aika hullu, toivo et jäis hyvin mieleen. Älä tyydy täällä tekee pelkästään 9-5. 9-5. Se on ihkeet olla itsellensä välililkee. Opi elää sitä kautta, kun opi syyttää itteen. Syyttämään itteen, hitte ei ottanut feissiin. Satoja tuhansia vitutti elää siihen asti, kun mukaili. Tuskasi ajatuksia, kunnes usko toi polvilleen rukoili. Eka kertaa tuntui, ettei tarvinnut vertaa itteensä muihin. Ja sit lupaili panostaa lukuihin. Näihin tasoihin vastaan mä luurin. Mitä sä luulit? Mitä sä feikkaat? Mitä sä feikkaat, milloin tää jäbä breikkaa? Tagette, baggy shake, tippi te pikidi. Joo, okei. Okay. Vittu jotenkin, vittu kun ääni vähän vapisee. Teki vaan ihan vittusti mieli kirjoittaa toi jotain. Vittu kun ääni vapisee.